Okei, eli sitten meidän olisi tarkoitus vähän katsoa tätä Invu-robottipäätä ja tätä ohjelmaa, jonka tähän voi sitten asentaa. Eli sieltä Edge-robotin sivuilta. Täältä valitaan tämä Shop. Tämä robotti täältä. Eli täällä löytyy linkki sitten siihen ohjelmaan, mitä tarvitsee. Eli tästä on tällainen maksullinen versio, Arc Pro, ja sitten tämmöinen ilmaisversio. Niin katsotaan tätä ilmaisversioa nyt myöhemmin, ehkä sitten sitä maksullista myös. Eli tässä on niinku tämmöinen valmis projekti ja sitten tällainen vähän edistyneempi projekti. Mennään tällä perusprojektilla, eli ensin tuosta kun klikkaat. Eli se on täällä Triveessä tällaisessa kansiossa ihan vaan. Ja tuosta kun klikkaa, että lataa kaikki, niin se pakkaa sen ensin. Ja sen jälkeen se sitten tekee siitä tuommoisen zip-failin, jonka voi sitten purkaa. Eli mä oon nyt sitten sen jo tänne purkanut. Ja tosiaan myös asentanut toin. Eli täältä saatiin tällainen tiedosto, ja kun se purettiin, niin sieltä sisältä löytyy sitten tällainen projekti, jonka pystyy sitten aukaisemaan. Ja jotta tämä saadaan yhteys tuohon robottiin, niin tehdään se ensin. Eli täältä laitetaan napista takaraivolta päälle. Ja sitten meillä oli tällainen lisä wifi lähetin. Ja koin nyt itse ainakin, että tämän kautta niin sai parhaiten tuohon yhteyden tuohon robottiin. Eli se laitetaan ihan vaan kiinni tähän koneen USBiin. Ja haetaan sitten tänne robotille yhteys, eli toinen VLAN. Eli tänne tulee tällainen valikko, ja nyt on tuohon tavalliseen nettiin ollaan jo yhteydessä, ja sitten täällä on nyt sitten tämmöinen VLAN 3, ja sitten löytyy tämä Edge-robotin, niin yhdistetään siihen. Sen jälkeen sitten katsotaan, että ollaan saatu yhteys, eli voidaan mennä tuonne tuolle testisivulle. Eli se mitä silloin kun rakennettiin toi robotti, niin testattiin, että saatiin se pää kääntymään. Ja silloin kun päästään tänne sivulle, niin tiedetään, että ollaan saatu toi yhteys muodostettua. Mut joo, sitten täällä on tää ohjelma, joka on asennettu. Ja itse asiassa, jotta me päästään tähän projektiin, niin ihan tätä projektia klikkaamalla, niin se aukaisee sen tonne ohjelmaan. Ja tässä on tässä äänentunnistuksessa vielä jotain pientä häikkää. Täytyy yrittää vielä katsoa, että jos sen saisi toimimaan. Okei, eli täältä löytyy tällainen yhteydet-valikko. Ja täältä kun klikataan, ei varmaankaan ole väliä, että mitä näistä klikkaa, niin se yhdistää tuohon robottiin tämän ohjelman sitten.
ihan täysin en vielä ole tästä ohjelmasta selvillä, mutta täältä löytyy tällainen ohje. Eli tämä Edge in Move robottipääni aloittaa tällaisen keskustelun täältä kun klikkaa tätä menunappia. Ja sitten muita ominaisuuksia mitä tästä löytyy, niin tästä voi tutustua. Mutta ensin pitää yhdistää tuohon ohjelmaan, eli tuosta klikataan yhdistää. Sitten se odottaa puhetta, mutta sieltä ei nyt kuulunut sitä, mitä se sanoi, niin aloitetaan se alusta, tosta. Edelleenkään ei kuulunut. No, katsotaan saadaanko se toimimaan. Viimeksi mä sain sen toimimaan tuolla juttelemaan. Welcome. Can I take your jacket? What do you expect me to do? Hold it with my mouth? Whatever. Ask a yes or no question and I will tell you your fortune. My battery is low. My battery is low. That's a huge yes. Ha ha ha. My battery is low. Hänellä on batteri. My battery is low. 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 Tän ilmeisesti toistelee tätä, että My batteri battery on is low. alhainen. My battery is low. My battery is low. My battery is low. Ehkä me annetaan hänen nyt sit vähän levätä. My battery is low. Niin sit hän ei. My battery is low. My battery is low. Mut joo, täältä löytyy tosiaan sitten tämmöisiä erilaisia juttuja, mitä tänne on niinku valmiiksi ohjelmoitu. Mutta näitä pystyy sitten itsekin tekemään. Ja sitten täällä oli tosiaan tämä Pandora Bot, eli siinä pitäisi olla sitten nettiyhteys ja sitten tämä puheen tunnistus. Mutta jostain syystä tosiaan tässä mun koneessa niin mä en saa sitä toimimaan, että se ottaisi puhetta sieltä.
Mutta tosiaan sillä tabletilla niin ei toiminut sitten tämä ohjelma, että olisi saanut sitä laitettua sinne. Eli piti ottaa tämä tietokoneversio. Mutta joo, täällä on näitä eri välilehtiä ja sitten ohjeita, erilaisia asetuksia. Tämä on nyt tällainen pikakatsaus tähän. Tämä varmaan veisi vähän enemmän aikaa, että tutustuisi tähän tarkemmin. Ja sitten on vielä tuommoinen apu. Mutta heillä on ihan kivasti noita videoita. Tästä robottipäästä voisi olla enemmänkin. Mutta se on se levy, mikä täällä on sisällä, on se I.O. Tiny, niin siihen liittyviä videoita. Kun katsoo heidän YouTubestaan, niin täältä löytyy monenlaista ohjetta sitten. Niin, ja tuossa oli tosiaan toi kamera kanssa, eli tää sitten samalla kuvaa. Mut joo, täältä löytyy sitten näitä videoita, että kannattaa tutustua. Mut katsotaan, jos tää jo jaksais jutella. Taas laitetaan ne viittaa. Ei ainakaan enää sanonut, että my battery is low. Ylistetään. Hello, human. It is I, the Easy in Move robot head. What role would you like me to play? Personal assistant. What would you like? Time. The time is 10:30. What role would you like me to play? What would you like? Here's a joke. What do you call a bodiless robot that has a great singing voice? The headliner. Ha. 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 Mut joo, katkaistaan toi yhteys robottiin. Mut ihan vaikka tää nyt on latauksessa, niin toimii, mut se näköjään tarvii virtauttaa siitä pois, niin sitten se lakkaa sanomasta sitä, että ei oo virtaa. Yhteys saatiin robottiin ja jotain se meille jutteli. Harmi, että toi puheen tunnistus ei tässä nyt sit vieläkään toiminut, mutta katsotaan, jos se vielä saatais jossain kohtaa toimimaan. Mutta sellainen ominaisuus tässä sitten myöskin. Tässä varmaan riittää kyllä projektia ja pähkinää.